kaksi juttua. Ensimmäinen juttu on se, että ennen kuin se lähettää kustantajalle, niin se pitää ajatella niin, että se on omasta mielestä täysin valmis. Eli se on kokonainen kirja. Me ei lueta mitään 20 sivua romaanista, jos on 150 sivua kirjoittamatta, se ei hyödytä ketään. Tai jos on novellikokoelma, niin sanotaan, no voin kirjoittaa tähän lisää tai jättää pois. Ei se, me halutaan tietää, että se kirjoittaja myös seisoo sen oman tekstinsä takana, eikä vaan niin yritä heittää. Ja sitten toinen sääntö, että jos sit, kun valtaosaan siitä 500 meille kerta kaikkiaan on aika antaa palautetta, me vaan sanotaan kiitos, ei. Mutta sitten on se, sanotaan ehkä noin 2,5% niistä käsikirjoituksista, jotka on sellaisia, jotka meitä oikeasti kiinnostaa, joille me saatetaan antaa lyhyt palaute, että tätä voisi kehittää tähän ja tähän suuntaan, tai että sä oot hyvä kirjoittaja, mutta tämä nimenomainen käsikirjoitus ei vaan toimi. Niin me yleensä muistetaan ne ihmiset, joille me ollaan lähetetty palautetta, koska niitä ei paljon. Älkää Herran Jumala, lähettekö 2 viikon päästä uudestaan sitä käsikirjoitusta, että mä oon nyt korjannut tämän. Et ei sitä 2 viikossa korjata, jos sanotaan, että tässä oli hyvät henkilöt, mutta juoni on ihan metsässä, niin kukaan ei 2 viikossa kirjoita sitä kirjaa uudestaan. Sitten jos saatte palautetta, niin miettikää nyt sitä ainakin vähintään puoli vuotta uudestaan, että mitä sille voisi tehdä ennen kuin lähetätte oikeasti uuden version. Se on tässä nykyajassa siinä mielessä hirveän paha juttu, että kun teksti on niin helppo editoida tietokoneella, niin sitä ei välttämättä tule tehtyä kunnolla. Ja siksi mä kyllä kirjoittajia kannustan siihen, että siinä vaiheessa, kun ryhdytte tekemään jotain juttua uudestaan, niin tulostakaa se kaikki, pistäkää se nippu papereita siihen tietokoneen viereen ja aloittakaa ihan alusta raporttamaan sitä. Ja huomaatte, että se teksti muuttuu paljon enemmän kuin vaan siirtelemällä copy-pastaan alatekstiin sieltä täältä ja vähän ajatella sitä. Kaikkien kirjoittajien pitää tehdä tämä jossain vaiheessa. Siis ainoa kirjailijoidenkin pitää kirjoittaa se juttu uudestaan, koska silloin se myös ajattelee uudestaan.